No niin, nyt on tuotu Santtu pihalle ekaa kertaa. Yllättävän rauhallisen, että hän tuossa näyttää ottavan, että ei kuitenkaan melkein 3 viikkoa ollut ollenkaan pihalla. No niin, heti kun meni sanomaan. Elää riehu! Et riehu sitä kinttuas nyt saakeli. Noniin. No ja sitten ei kärsi kävellä kohta. No ehkä tuo nyt on ihan ymmärrettävää, kun vähän energiaa. Otahan rauhallisesti nyt. Pakkohan sen kyllä sitä oppia varomaan tai kinttuosa, että ei sen puolella. Niin, otahan nyt rauhallisesti, ukko. Joo. No, jospa se tuosta rauhoittus, kun saa joka päivä sitten ollut, niin täytyy nyt muutama minuutti antaa sen tuossa syö. Eiköhän se tästä.